Eli siinä on joku reiska 57, tollasista räppäreistä meikä 5 veisaa. En diikkaa sun tyylistä lainkaan, ruma joku ruutukaulus paitaa. Eli ellet sä tajunnut tänne geli pelle oo kuka vitu halunnut. Eli jätkä vaipuu transsiin, sä räppäät nyt ja sit me tanssii. Tost letist päätele kuulut Skandinavia hanksiin. Muuten näytä mitenkään vakuuttavalt, sun pitäis lähteä tästä äijä laputtamaan. Meikäläinen heittää juttu takuul pahaa, ja vaikka saa tältä rahaa se ei kuulu tähän, mutta jäbä kun sä alat räppäämään vähän, niin mä en jaksa kuunnella. Sä näytät tyhmältä, etkä varmaan osaa räppää muutenkaan. Enkä yhtä tiedä sun vittu freestylista hienosta, kun ei jaksanut kuunnella sun eka kierrosta. Mut sun levy ei kuka osta, jätkä pelkkää rostaa bostaa. Ja radiosta ei kuulu koskaan tommosta, mut meikäläinen morkkaa tollas jorkaa. Sulla on rummat korvaat ja yleensäkin heität paskan räppiä, sä oot wacki. Ja joit äsken kalja sixpacki, että sulta jotkut riimit lähti, vois pistää jotain tähän vastaan. No niin kuunnellaan nyt kun tää jätkä jotain paskaa vastaan. Joo, okei. Rene pistää tän jäbän nyt puoliksi. Mä voitan sut vaikka sä oot vittu ennakkosuosikki. Joo, tuun setti rykäsee. Dissat meikän letti, no vittu sä näytät Matti Nykäselt. Joo, ei voi sulle kun repee. Mitä vittuuta jätkää tulee MC Rene eteen. Teipä poika nyt te itsari. Se tuli räpi SMI pyytää Sebeltä nimmari. Joo, se on vielä suora nyt tässäkin. Tää on vittu syy miksi mä en oo ennen tullut SMI. Joo, ja mitä muuta piti sanottama, tuun tää jäbä nyt tähän nyt palottamaan. Ihme että oot ees hengissä, vittu sun isäs elää noissa sun kengissä. Eli meikä tää jätkä lavat häädää. Mitä sä tässä, sulla on faija vanhat vaatteet päällä. Eli totta kai mun tyyli on vähän julma. Mä tulin pyytää Sebelt nimmari, sä pyysit sitä multaa. Eli vittu näin se sulle näytetään, miten räpäytetään ja säytetään. Sä väytetään sun tyhmät vittu luulot, vittu otetaan pois. Mä voin sanoa et sä oot aikamoista, sun servaminen ei oo vaivaloista. Jätkä on jossain ihan kamoissa. Mä voin sanoa että tuu ole tänään rahoissa. Eli totta kai katsotaan, meikäläinen vetää suolta mattoa. Ja mä voin sanoa et jätkä ulos lentää, sä oot yhtä tyhmän näköinen kuin sun kengät. Ja mä voin totta kai sanoa että saat joltain ehkä rassii. Huono räppi ja backstage bassi. Oo ainoa vittu mitali mitä sun kaulas tulee roikkumaan. Meikäläinen kattoo tollast pikkupoitsua. Eli reiskää 5-7, en mä muista mistä sä olitkaan. Jätkä tulee mikkeen sitä jotain kovista. En mä tiedä tässä on joku ongelma. Sä näytät siltä et sun pitäis olla räppää onnellas. Eli jos sä Sedu Koskisen baarissa, meikäläinen tollasia räppäreitä saalista, vaan viskaa alas lavalta. Sä räppäät tavalla jota voi kuvalla sanalla kamalaa. Ja näissä menee kamalaa varmaan osuutta asiaa. Sä koitit täältä saada jotain rasiaa, mut homma kusi käsiin. Sä et oo syntymän jälkeen päässyt naisen harun väliin. Reiska 57. Joo. Miten jätkä kehtostu sulla lavalle? Saat paska räppää ja haiset vitun pahalle. Ei susta voi mitään muuta sanoa, hei meppä poika vittu ja pyytäkää kajoo. Mä haluun ottaa sitä vaskaa, koska sun setti on oikeesti helvetin paskaa. Mikä sun nimi oli Toni? Se tulee siitä, koska sulla iso talli ja siellä joku poni. Sä oot hevospoikaa, nohan noita. No on MC Ressu piessy, ennenkin kakaroita. Tää on paska ja kaikki kuuli sen. Sun setit on kuultu niinku kuuden uutiset. Joo, sä oot vitun lusmu. En mä tiedä mistä tää jätkä on tänne oikein tullut. Mutta sun setit on ainoastaan kussu. Tää setit oli löysi niinku Tukiaisen tussu. Yeah. Kiitos Tonille ja Reiska 57. Ei mitään muuta kuin mikit standiin.